Joakim Gemmel pääsee irtoamaan ja pistää kiekon yläpesään. Joakim Gemmel läpiajotilanteeseen ylivoimalla ja kaventaa pelin 2-1 lukemiin. Kylmän viileä viimeistelyä. Ylähylly kutsuu, kun Gemmel pääsee nousemaan ja siellä on kiekko ja peli on 2-1. Tässä vielä tuo erinomainen vapauttava syöttö Kyle Plattista. Kiekosta taistelemassa Sami Niku taltuttaa nyt kiekkoa itselleen. Niku takatukka hulmuta tarjoaa maalin eteen upean syötön ja sinne helähtää. Se on Santeri Koskela, joka tällää kiekon sisään. Aivan mieletön tarjous tulee puolustajien pistepörssin ykköseltä ja JYP johtaa tätä ottelua 2-0, vaikka kenttätapahtumat ehkä vähän muuta kertoilevat. 20-vuotias JYPin. Sitten puolustavan mailla ensin siihen jäähän, sitten hyökkäävän ja sitten kiekko jäähän. Ja tästä Kaapi Turkulainen viimeisellä sekunnilla JYPin kultakypärä huudattaa hipposta ja se onnistuu täydellisesti. Tämä peli on tasan. Uskomaton suoritus Jyväskylällä. Ensin Kaadinerin paikka, sitten Niku ja jälleen tulee Lahtinen. Lahtinen kääntää, Lahtinen! Kyllä! Kyllä! Tänään on Lahtisen ilta. Kavereita riittää. Huikea peli Severi Lahtiselta. Ja tänään on kavereita. On sankarin viitta ja se on tänään Lahtisella. Kyllä, ehdottomasti upeita suorituksia. Toi syöttö ja ohjaus. Mutta 3-2 siitä JYPille ja Lahtinen pääsee esittelemään repertuaariaan. Hertti Leili, mikä ilta nähtiin Jyväskylässä, Suomen Ateenassa. Jääkiekkoa parhaimmillaan tähän torstai-ehtooseen. Nyt tulee 0-2 tappioasemasta ja kääntää tästä 3-2.